Nonni, ja nyt tässä on taas Hesso Hoponen ja... No super. Täällä on toi Sanne, se on aika hyvä. Mä nyt tiedä, mä haluan itse sitä yhdessä vaiheessa, paitsi että se tuli tuolla äsken ryhmällä. Sinne meni taas Sanne. Mä vaan latailen tätä uutta sitten, kun mulla on 93 panosta vielä. Mä en lataa tätä sitten melkein koskaan, kun sitä ei tarvii. Ahaa. Mutta eikö se ole hyvä ase? On. Taas mä. Taas! Ei kyllä kauhean hyvä toi jo. Tai no en mä tiedä, mut... Au. Naikkas mut. No ei oo oikeesti mikään kauhean hyvä. Ja tulee täältä meidän... Ai sä oot käynyt siellä, niin täältä varastaa tuo se Anttu kämpän. Kyllä menee hyvin. No niin meneekin. Kannattaa varoa, sinne tulee joku tommonen... Jane on siellä jossakin. Ei! Saakeli. Asua. Kiitos. Mä meinasin kuolla. No kiva, kun kaikki on noitten baseilla. Vain niitten baseilla nyt. Sä oot Headhunter. Jane oli tuolla käynnissä. Varmaa! Kivasti sulla menee. Nyt mä Jane. No, eiks tää video alkaa sulla tässä, kun tää oli tällainen minimaaginen? No, muistakaa tilata, ja näitä CS-videoita tulee vielä lisää, no.